Herra Petter esta kammaris, oi kammarissa hevokseansa kampaili. Hevokseansa kampaili. Tähän kysä se elätös äitiltä, oi äitiltä. Millä kuolemalla kuolen mä pois? Millä kuolemalla kuolen mä pois? Kuole pois, poika, vuoteen tauteihin, oi tauteihin. Ettei sovassa ammuttais, ettei sovassa ammuttais. Varo itseäsi meren aloilta. Ja siis uudet tiedot nettisivustolle laittaa 4 henkeä, eli 2 henkeä sortaulassa ja 2 tehostuissa. Немного хотелось бы рассказать о туризме в Карелии, что у нас популярно, какие направления и какие у нас есть вообще. Ole puola poiki ja aina lastesi aina yhdistää tukia, päivän lisnä vartijana. Aina yön lisnä tukena, päivän lisnä vartijana. Aina rautainen rakentaa, kivilinna liitä. Ympäri minun eloni, kahden puolen kansohani, asukseni ainokseni, tuekseni turvakseni. Asukseni ainokseni, tuekseni turvakseni. Anna luoja suojumaan, anna onni ollaksen. Hyvin aineaksemme, kunnialla kuollaksemme, suloisessa Suomen maassa, kauniissa Karjalassa. Suloisessa Suomen maassa, kauniissa Karjalassa. Petteri pyysi arpa heittämään, oi heittämään. Kuka laivassa syyllinen on? Kuka laivassa syyllinen on? Se tulee meren heitettäväksi, oi heitettäväksi. Meren aalloilla peitettäväksi. Meren aalloilla peitettäväksi. Arpa lankesi herra Petterin päällä, oi Petterin päällä, ja sen nuorimman kuninkahan, ja sen nuorimman kuninkahan. Herra Petteri tuli meren heitettäväksi, oi heitettäväksi, meren aalloilla peitettäväksi, meren aalloilla peitettäväksi.